jääkiekkoottelun maailmankapissa. Tänään ei kovin hyvin sijoitukseen pysty. Yli 2 sekuntia perässä ja nyt tulee... Oi. Siinä oli todella lähellä pahankin ulosajo, mutta onneksi pysyy siinä sen verran tasapainossa, että... Satuttaa itseään. Loukkaa, joo. Näytti pehmeämmältä, mutta siinä pääsi ilmeisesti repäisee joku suksi. Vähän, mutta mies on pystyssä, eikä pientä revähtymää isompaa varmaan ole. Eli tässä nähdään, että sukseen ei saisi leikauttaa kummun kohdalla liian aggressiivisesti, koska silloin se paine kasvaa sinne nopeasti sukselle ja heittää helposti laskia epätasapainoa.